Tällainen on mun normaali arkipäivä. Tässä on mun random tiistai. Aluksi mä herään ja sen jälkeen mä menen tekemään mun aamun ihonhoitorutiinin. Mulla on joskus ollut akne ja sen jälkeen mä aloin kiinnittää huomiota ihonhoitoon. Aamulla mä pesen ja rasvaan mun naaman. Sitten mä vetäsen mun mini-aamupalan ja pesen mun hampaat. Sitten mä pakkasin mun salikassin ja lähdin himasta. Auto pois tallista ja kohti salia. Salilla mä tein olkapäät ja vatsat ja sit takas kotiin. Mä söin Emman kanssa aamupalan ja kävin aamusaunassa. Sitten taas vaatteet niskaan ja menoks. Mä tiputin Emman ratinaan ja menin terapiaan. Mä tulin terapiasta himaan, söin lounaan ja laitoin kotioutfitin päälle. What are those? Ja sit tulee syy, minkä takia mä en ikinä kuvaa My Day-videoita, koska mä vietän koko päivän täällä. Eli siis mun työhuone.